nyt saatiin kuvaajakin paikalle sinne kameran toiselle puolelle. Meillä vähän jäänyt vähin tuon kuvaaminen, kun ei ollut kuvaajaa. Mä nyt koitin muutaman pätkiä siitä ottaa, mutta en tiedä onko ne kelvollisia tästä. Tosiaan ollaan nyt täällä Verropoliksessa. Tuossa yöllä tai aamuyöllä sateili vettä aika runsaastikin täällä ja oli noissa ekavetoissa niin rataa märkä, mutta se kuivui todella nopeaa. Ja no toiset veot sitten, niin ne oli jo ihan kuivalla kelillä ja nyt meillä alkaa tunnin päästä toiset treenit sitten, niin täällähän on aika lämmin, että ei ole kuitenkaan aurinkopaista ihan kirkkaalta taivalta, mutta kuitenkin, että kyllä täällä tarkenee ja auto käy melko kuumana, mutta niin, auto toimii hyvin ja toivottavasti ei mitään tuu sen suhteen, että niin, saatais ajaa vaan. Lähdetään kohta kahtoo, kun tuo A-ryhmä aloittaa nyt 10 minuutin päästä, niin käydään kahtoo niitten vetoja. Siitä se jatkuu. Mulla olisi kuule täällä tämmönen Audi A6, eli kyseessä on ihan täysin Suomi-auto. Monestihan on semmonen niin monella ajatuksena, että Suomi-autoja ei ruuata mittareita eikä tämmösiä. Eli tää on 2011 vuosimalli Audi A6. Täällä näkyy, että se on peräkolaroitu aika hyvästi. Eli siellä on perä mennyt kohtuun läjähän ja tää on itse asiassa tapahtunut tämä kolarointi 2020 tammikuussa on tästä nämä kuvat. Ja semmonen mikä täällä on niin erikoisin on se, että tämä on niin 2020 tammikuussa, niin tällä autolla on ollut ajettu silloin 406 000 ja tämä on kolaroituna. Tämä on sen jälkeen korjattu tämä Audi ja sitten yllättäen 189 000 kilometriä on vaan mittarissa ollut sen jälkeen. Eli Suomessakin huijataan noita mittareita, mutta vaikka on Suomi-auto, niin kannattaa silti muistaa tarkistaa aina se auton historia. Eli Car Vertical, sieltä saa tiedon niin auton historiasta, kilometrit, onko se ollut taksina, onko kolaroitu ja jos siitä on kuvia. Ja sitten jos se on ollut myynnissä, niin näkee aikaisemmat hinnat myös. Ja muistakaa käyttää koodia Motorsport, niin sillä te saatte 20% alennusta sitten näistä teidän Car Verticalin hausta. Tai sitten täällä meidän lisätiedossa on linkki tuolla alapuolella. Mutta tässäkin näkyy kyllä selvästi se, että kannattaa tarkistaa se auto, mitä ottaa ostamassa, että jos teitä kiinnostaa autohistoria. Meillä on tosiaan eka treenit ajettu ja seuraavana meillä lähtee toiset treenit käyntiin. Meillä on itse asiassa auto löytyy jonosta tuolta ja nyt rata on täysin kuiva. Eli ensimmäisen kerran kun me ajettiin, niin siinä oli tietenkin, että siellä oli jonkun verran niitä wet spotteja, niin se oli vähän haastava ajaa, mutta nyt tehtiin vielä semmoset Finger Motorsilta, tarkistettiin, että meillä oli autossa kaikki ok. Vasemmalle mentää se puoleen vaihtoon, niin löytyi logista, että öljynpaine pikkusen droppailee. Ja meillä on takasumpullinen M50, niin siellä on se öljypohja, niin siellä laijassa on niin vasemmalla puolella on semmonen niin lisäkammio. Niin siinä kävi nyt sillä, että se ei saa tarpeeksi öljyä sieltä, niin se imaisee välistä ilmaa, niin me lisättiin öljyn määrää nyt 0,5 litraa. Ainut mikä siinä on, niin siinä saattaa käydä semmonen, että se rupeaa huohottaa sitä öljyä, eli jos sitä tulee liikaa. Mutta toivotaan, että kaikki, että se ei rupea huohottaa eikä mitään, mutta tosiaan nostettiin 0,5 litraa öljyn tilavuutta. Seuraavana meillä alkaa toiset treenit ja sitten meillä on vielä tälle illalle itse asiassa vielä yhden treenin, mutta siinä ei kerkeä vetääkö yhden vejo, eli se on iltatreeni, eli ajetaan pimiällä. Niin sitten kun tulee kaavio ja näet, niin pitää saada se tietty niin fiilis siihen, että miten sitä ajetaan pimiällä. Mutta nyt toisiin treeneihin. Se on paha tuo, että jos vähäkään nukahtaa entrysä, niin ei sitten kun ottaa kiinni. Mä menin aivan liian lujaa, mä tiesin, niin mä käänsin ihan 90 astetta ja menin tikkusuoraan peräillä seinään vaan. Mut joo, ei mitään hätää. Mun mielestä entry meni jo paremmin. Meni, se oli tosi hyvä.
treenit ajettu. Niihin lähti se kaikki ok ja nyt sain ihan eri lailla, niin kuin sain alun onnistua hyvin ja loppukin meni ok, mutta nyt tuntui auto vähän liukkaalta. Meillä oli vähän liukkaan tuntainen se ja mä ajoin siinä mun ekassa chaseissa, niin jouduin ajauin seinään ja Entrysä nukuin vähän sen, niin se meni vähän huonosti se eka veto, kun oli chase siinä, tai itse asiassa toinen oli chase, ensimmäinen oli liidin. Ja kaikki kuitenkin tuntui ihan ok, että nyt sitten toiseen pariin jatkettiin vielä samalla rengaspaineet, me ajetaan 2,5 baarille rengaspaineet ja se oli vähän liukkaan tuntoinen, mutta ihan ok, ei siinä mitään. Se on ihan handlättävissä kyllä se homma, mutta tuntuu vaan vähän liukkaalta, kyytiä ei oo, niin kolmansiin renkaisiin sitten tiputettiin vähän painetta, laskettiin 2,2 lähtöpaine. Ei keretty aivan testaahan, eli kaksi reenivetua vähän niin kuin saatiin, tai yhteensä 4. Ja täällä reenataan sillä, että se on niin aina ensin liidi ja sitten vaihdetaan chasea, että se ajetaan heti niin kaaviovaiheessa, niin ajetaan samaan tyyliin. Ja nyt taas tarkistettiin autosta, että siinä on kaikki ok. Vieläkin tahtoo olla semmoista, että kun menee vasemmalle, niin siellä öljynpaine vähän meinaa dropata, niin pitäisi sille vielä jotain tehdä, mutta täällä on niin kuumat nämä oltavat, että mulla oli 53 astetta näytti lämpötilamittari tuonne hyttiin, että vieläkin on paita ihan läpimärkä ja näin, mutta kyllä tästä etenee ihan hyvin ja ajo tuntui ihan okolta ja auto toimii hienosti, niin ei meillä ole mitään hätää. Tänään ajetaan vielä yksi iltatreeni, että päästään vähän pimiällä kokeilemaan ja huomenna on sitten taas semmonen oikein lyhkäinen reeni ja sitten päästään ajaankin lajittelut ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Se haukkoo ilman. Voiko laittaa lisää öljyä? Tämä ja tämä. Ylempi ensin. Tämä ja sitten tämä. Joo. Tällä onko sulla? Tällä. En oo laittanut! No ei! No kylläkään mä nyt sanoisin, jos mä olin laittanut. No niin, vissiin tuli niin puskista, niin sä et kehdannut myöntää ja nyt sä et enää vissiin myöntää. Niin, koska sä kerran jo kielsit. Nee. Niin se mulla ei anna saanko mä nyt kirjoittaa, että mä ei tarvi kuunnella täältä? Et. Purkesta sitten tuo meidän pehmoharri. Koko on pehmoona. Joo. Matti on ollut niissä kiilotushommissa silloin nuoruudessa, niin suositteli tätä pehmoharria. Ja Pairilla ne myös sanoo, että kannattaa autokurssia.
treenit, eikä siis viimeiset treenit ajettu. Mä sain ihan hyvät ajot. En oikein muuria en nähnyt kunnolla enkä erottanut, niin siinä oli vähän semmonen ei niin hyvä, mutta muuten jees. Olin tyytyväinen omaan stumppasin siinä kakkosboksin kohdalla, niin mä laitan seuraavalle kerralle Antillakin vähän enemmän pyyntiä, niin ei uskoisi, että pysyy kyllä ylhäällä. No niin, Tepi. Hei. Kävit suihkussa. Käytiin vähän pesulla Maran kanssa. Joo. Oli sen verran hikoillut tänään tässä, että oli ihan aiheellista jo käydä suihkuseen. Nyt ruvetaan valmistautumaan jo huomiseen päivään. Täällä rupes vähän sateilee vettä, niin koitetaan tämä meidän teltta pitää pystyssä. Se onkin yön kipinävuorot sitten siinä. Kyllä, pitää jakaa kipinävuorot tässä kohtaa ja saa nähdä mikä aikataulu se itselle passaa. Sä oot varmaan sen viimeisen. Todennäköisesti. Kattepi pyyheen auki ja lopeta päivä. ei me niin. Lopetat samalla meidän YouTube. Ei tää ole loppuun asti vielä puhuttu. No vaihdetaan Mutta joo, vaihdetaan, kato kun se mennyt täältä sisältä näkee, niin se on ihan... Vaihdetaan Siis vaihdetaan mutta että olisiko ottaa vaikka tämmönen. Rälläkällä. Et sitten laitat hanskat käteen, kun ei oo väliin. Tohtori Korte täällä valkoisella pöydällä tekee opea. Joo, nää on näitä kellosepäähommia, niin pitää tehdä tarkkaan. Tuohan menis mattopuulle. Tuohan menis mattopuulle. Niin, kun laittaa siihen... Vai vetääkö rälläkällä? Elää rälläkällä, tulee vaan vahinko. Onko meillä niin terävää mattopuuta? Oo, siinähän on uusi terä ja kaikki. Kato nyt pelejä. Näetkö sä minkälaisella palalla Teijo vääntää menee? Siis valtavaa pyytä. Ei oo. No. Jättäni vaikka 2 milliä ylikkö yhtään milliä ainakaan vajaaksi, koska se puristuu sinne väliin kyllä. Tämä on nyt pikkusen pidempi. Mitä te teet? Korjataan. Mitä te korjaa? Remontti. Onko se taas särkenyt? Se on vähän putki. Tai ei se nyt läpi asti ollut poikki, mutta oli pikkuinen tämmönen viipo. Ai jaa, mikä? Fresh Air. Ei oo männässä. Se on saksalainen moottori. Ei lähde läppäri käyntiin. Seuraavana alkaa lajittelut. Meillä on semmonen pieni ongelma. Nyt se heräs henkiin. Mä oon yrittänyt saada läppäriä käyntiin ja mä en oo saanut läppäriä käyntiin, niin meillä on pysty katsoa logia tuosta aikaisemmista reeneistä. Mutta nyt se lähti järjestelmäpäivitystä asennetaan. Niin. Mutta nyt alkaa lajittelut. Itse asiassa ne menee jo tuolla. Tuliko video? Mit richtig Leistung rein, muss er korrigieren. Schauen wir mal, wie er die nächste Klippenzone trifft. Und jetzt geht's ums Training. Ja, genau. Ei toimi.
Eka lajitteluveto ajettu, Entrystä jo niin rupes auto prötäähän ja pöpäilee. Nyt selvitetään, että mikä on, mutta 5 läpytyllä se kävi. Sai ajettua vedon loppuun 82 pistettä, mutta koko viikonlopun toiminut hienosti, niin nyt käy 5 läpytyllä. No ei se auta, me yritetään kahtoa, pitää käyttää tulpa pois ja kahtua siellä. Käydään nyt sen jälkeen niin kaikilla tuossa. Ei täällä... Päästi boksu koko ajan näin, sitten Joo. Ei täällä yhdessäkään ole öljyä. Joo, no tulpa pois ja pian ne merkillä. Kuuli kyllä äänestä, että... Joo, kyllä se kuuli. Keski-Korpi 83 Punkte im ersten Lauf, was eigentlich schon mal ganz gut passt. Jetzt aber die Frage, läuft der Motor? Go hard und go! Aber kommt hier schon mit einigen Korrekturen am ersten Bauern, muss hier ein bisschen rausnehmen, um jetzt nicht in der zweiten Bauern. Da uns mal hier auf. So, 80 Punkte, keine Besserung. Und Platz 5. Joo, se oli meidän kisat siinä. Se on jotenkin, kun ensimmäiseen vetoon auto ei toimi ja sitten sä oot siinä toisen kerran viivassa ja tiedät, että sä oot ulkopuolelle, jos ei mene sillä ja kahto niitä vetoja, minkälaisia sillä vaikka haanpää ajovejo on, niin ei pääse kaavia, niin pitää antaa 110%. Jostain syystä viivasta kun lähin, niin en sano tarpeeksi vauhtia kelattua sinne entryyn, niin siitä se niin lähti oikeastaan se koko homma niin liikenteeseen. Ja sitten kun aikaisempi veto on semmonen, että se on pitänyt niin täysiä repiä, että sen pääsi menee läpi, niin se meni sitten vähän siinä, mutta se oli meidän kisaviikonloppu siinä. Siis ottaa päähän ihan älyttömästi. Mä tykkään tästä rajasta. Oltais päästy pitkälle täällä, kaikki olisi varmasti ollut hyvin, mutta se ei halua tämä onnistua, niin autolla on koko viikonloppu aikaa hajota. Koko viikonloppu aikaa hajota. Niin minkä takia sen pitää hajota sitten, kun se alkaa se oikea ajo? En voi käsittää. Tää on siis meillä on niin paskaa tuuri. Niin paskaa tuuri. Mutta joo, se oli meidän kisaviikonloppu siinä, niin toivotaanpa muille hyvää menestystä. Vähän kävin läpi tuossa ja itse asiassa mä muistan sen nyt niin silloin alusta, kun lähdettiin ajamaan, niin halusin vielä sanoa sen. Eli se ongelma, mikä meillä oli siinä ajossa, oli se, että mä lähdin sitä entrystä, niin jostain syystä mä en saanut tarpeeksi vauhtia entryyn. Mä ajoin samalla 1, 2, 3 ja silloin kun mä tulin sinne entryyn, sen näkee hyvin niin varsinkin tuosta vejosta. Eli mä yritän tulla mahdollisimman pitkään ja mulla on kaasu pohjoisa koko ajan ja mä joudun tulen tosi loivalla kulumalla. Ja mä yritin sillä loivalla kulmalla sen takia tulla, että mä pääsen mahdollisimman lähelle sitä boksia. No mä en meinannut päästä siltikään sinne boksiin ja jossain vaiheessa pitää tehdä se päätös, että sä nykäiset käsijarru ja käännät sen autoon sitten sen jälkeen sivuttain. Niin koska mä en ollut päässyt tarpeeksi ulos, niin mä ajauvuin sitten liian periaatteessa sinne seinään ja mä asuin siihen seinään sitten ensin. Periaatteessa loppupätkä meni hyvin ja se oli sillä ihan ok. Vähän mä tökkein seinää, mutta mä ajauvuin sen takia tökkiin sitä seinää, koska mä vain periaatteessa mä tiesin jo, että tää oli menetetty tässä näin, niin se harmitti sen takia, mutta semmonen oli ongelma ja auto on tällä hetkellä ehjä, eli se oli Puola-vika, mikä me siinä korjattiin, niin se on nyt ehjä, niin kyllä varmaan tällä mennään Puolaan samalla moottorilla M50, vaikka koko ajan live sanotaan, että siellä on parra, niin M50 siellä on. Ei tää oikein meidän vuosi. F2 2,
ja katsotaan, jos päästään ajamaan DMX:iä tai mitä tehdään, mutta ei me luovuteta kuitenkaan. Mä tiedän sen, että meillä on tiiminä potentiaalia tosi paljon tähän hommaan ja palo on niinkö älyttömän kova, että se niinkö huomaa, että mikä se on tänä vuonna se, että nyt se harmitus tulee niin lujana, koska mä haluan pärjätä ja mä tiedän, mä oon ajanut reeneissä kaikki silloin, kun se kaikki toimii niinkö hyvin, niin mulla menee hyvin, ei siinä mitään, mutta fakta on vaan se, että meillä on vähän liikaa ollut niinkö huonoa tuuria, mutta uutta autoa alle ja katsotaan miten menee. Ei sinänsä niinkö ihan hyvä auto ja kaikki näin, mutta se on varmaan semmonen, että me tarvitaan semmonen fresh start tähän niinkö hommaan seuraavalle kaudelle, mutta tällä jatketaan. Joo, muistakaa tilata tosiaan kanava, jos ette ole tilannut, niin se jeesaa meitäkin. Tässä tulee olemaan semmonen pieni muutos meillä nyt, että nyt rupeaa tulee videota sitten hieman paremmin. Eli meillä on mediamies Jokke kameran takana tällä hetkellä, niin nyt ruvetaan tekemään viikoittaiset videot sunnuntaisin tästä eteenpäin. Eli vähintään joka sunnuntai meillä tulee video ulos, koitetaan saada sillä, että se on aamusta ulkona, niin se on sitten kaikille tietää sunnuntaipäivänä, että mitä pitää tehdä. Ja tosiaan tilakkaa se kanava, niin sitten se jeesaa meitä ja sitten tiedetään, että meiltä on tullut se video. Ja toivotaan, että ei tuu siihen poikkeuksia. Ja sitten meillä on semmonen, että koska nyt meillä on niinkö mediamies, joka tekee sitä koko päivän, niin se helpottaa myös siihen ja meillä on tarkoitus avata membershippi, mutta siitä me kerrotaan toisten lisää ja koitetaan saada periaatteessa sitä kautta, että se menee vähän sillä, että jos me saadaan sitä kautta meille apua, me pystytään kehittyä enemmän ja me pystytään laittaa sitten vaikka sillä, että meillä on ne puolat siellä, jotka varmasti toimii ja melkein vaihtaa vaikka jo koko ajan niitä. No ei koko ajan, mutta siis niinkö koitetaan saada tää homma ja siitä palveluksena ruvetaan tekemään sitten tietynlaista enemmän kontenttia ja vähän enemmän pääsee sisälle ja kerrotaan vähän kaikesta muustakin, mutta se on semmonen pieni sneak peek siitä, mutta siitä kerrotaan sitten myöhemmin lisää. Mutta kiitoksia, kun te katsotte videoita. Mä haluan siitä niinkö kiittää, että ilman YouTube-katsojia kautta vihaajia, ketä sieltä löytyy, niin ei tää homma onnistus, että tosiaan itselläkö se on niinkö kaikki pyörii yhteistyökumppaneiden kaikkien muiden kautta, että muualta sitä ei ole sitä rahoitusta meillä, niin tää on hyvin tärkeää ja haluan kiittää kaikkia katsojia. Hei hei! Sitä ei voi ainakaan sanoa, että tää olisi jotenkin niin hirveän helppoa. Nyt on tiistai ja me lähdettiin viime viikon maanantaina, eli nyt ollaanko me siis oltu 8 päivää reissun päällä. Nyt yöjunalla kotiin, eli tosiaan Ylivieskassa kun asutaan, niin meillä lähtee junaa nyt 11:15 ja se oli joskus vähän 6 jälkeen Ylivieskassa. Me otettiin makuuvaunu onneksi, niin pystyy nukkumaan siellä, mutta pitkä on Saksan reissu ollut ja se on ihan sillä, että valitettavasti tälle videolle ei tule siitä juttua, mutta niistä tulee vähän myöhemmin, mutta meillä käytiin tuossa viettämässä Tallinnassa nyt niinkö reilu vuorokausi ja tehtiin Weisswapin kanssa vähän semmosia juttuja, mutta niistä tulee lisää sitten videota myöhemmin, mutta on kyllä niin pitkiä nämä reissut ja ihan mukava sinänsä, että nyt kun pystytään tekemään tällainen, niin me pystytään periaatteessa, että todennäköisesti aloitetaankin kuvaa huomattavasti enemmän nyt kaikkia tämmöistä, että mitä siinä tapahtuu ne sivuissa, että se ei ole vaan sitä, että yhtäkkiä vaan teleportataan itsemme kisapaikalla ja näin, että se on kuitenkin aika monta päivää mitä ollaan tällä reissussa, mutta kiitoksia kun katsoitte videoa ja muistakaa tilata se kanava sitten siitä ja nyt me lähdetään menemään tuonne junaraiteen viereen, koska meillä alkaa nyt tämä viimeinen matka ennen kuin ollaan kotona. Heippa! No mutta sillä ei ole väliä vaikka isolla kamerassa ja paskan näköinen kuva, mutta mulla ei ole korvatuluppia. Mä en voi nukkua ilman korvatuluppia. Mä otat silmät kiinni ja mä menen. Ei se toimi niin. Ymmärräksä kuinka paljon tää kolisee tämä vehe? Aivan liikaa. Ja normaalisti kun me aina mennään Helsinkiin näin junalla, niin nyt me mennään Ylivieskaan tällä junalla ja tämän päätepisteen Rovaniemeltä, niin joutuu laittaa oikein herätyskello. Sehän se olisikin, kun Rovaniemeltä heräisi. Käytäis kyllä Muumipopan maailmassa, eikä mikään se on joulupukin maailmassa. Niin. Ottiko ne perään lisää vaunuja? Otti. Me ollaan nyt ihan hullun kaukana. Eli tämä tilanne nyt semmonen. Mentiin Helsinki-Vantaan juna-asemalla
Helsinki-Vantaa juna-asemalla. Se on lentokenttä. Mä oon justiin herännyt, antakaa anteeksi. Helsingissä mentiin juna-asemalle. Me käveltiin siitä junalaiturilta näin, niin ensimmäinen vaunu oli 54. Ja sitten siitä seuraava vaunu oli 53. Ja me mentiin sinne 53 sisään. No eli sittenhän mä ajattelin, että no niin, nyt kun me ollaan täältä näin, niin me lähdetään sinne 52, 51, 50 suuntaan. Mutta tämä juna on 3 kertaa pitempi tällä hetkellä, mitä se oli lähtiessä. Niin. Mä en nyt voinut sitä sillä lailla tietää. Ymmärrätkö sä nyt Jokke, mitä mä tarkoitin? Muistaakseni ei kyllä ollut näin. Eikö ollut toinen junavaunu, mihin mentiin mukaan? Joo, mutta jos me Helsingistä lähdetään ja me kävellään ensimmäiseen melkein vaunuun, mihin me mennään kyytiin Helsingistä, Joo. niin se tarkoittaa sitä, että me ei voida kävellä niinku takaisinpäin kyyvissä. Ei me kävelty takaisinpäin. Käveltiin he. Eihän kävelty. Me käveltiin tuohon suuntaan ja juna menee tuohon suuntaan. Hoksaaks sä nyt? Me lähdetään Helsingistä. Me ollaan nyt kato toisella puolella. Joo, mutta ollaan Ylivieskassa. Ollaan Ylivieskassa. Joo. Katsotaan, että onko meidän auto vielä täällä. Koska se voi olla, että se ei ole täällä. Pitäisikö meillä olla auto täällä? Pitäis. Mä olen hoitanut sen. Mutta onpa mukava kun heräät. Eikö siis mä oon nukkunut. Tänään pystyy tekemään jotakin oikeitakin juttuja, että jos yrittää valapua koko yön, niin ei sitä ei se ole se päivä on pilalla. Nyt on kuitenkin nukkunut, niin tää käy vähän kotona suihkusaa, niin sitähän jaksaa ruveta sitten värkkää ja ihmettelee. Ehkä jaksaa sit pakko jaksaa.